Tämän illan esityksen aiheena on tapaaminen Koikkalan myllyllä. Pääosissa ovat Igor, Pierre ja Ismail. Tervetuloa, pitäkää hauskaa ja syökää kännykkäkysykset ajaksi. Onks tää Koikkalan myllykauppa? Onko tää Koikkalan myllykauppa? Tiedätkö kukaan? Kyllä, tämä olette aivan oikeassa paikassa. Tämä on... Saako täältä maitoa? Minä juon kahvini con leche joka päivä, joten kyllä minä tiedän, että saa maitoa. Mitä se tarkoittaa se con leche? Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa maidon kanssa. Aha. No, paljon se maito maksaa sitten täällä Koikkalan myllyllä? Tarvitsin vähän litran maitoa. Täältä saa vain ensiluokkaista luomu ternimaitoa, joka maksaa 100 € litraa. No ei mun kyllä sellaista tarvitse. Mä tarvitsin vaan ihan tavallista maitoa. Eikä tätä saa ihan tavallista maitoa? Kaikki paikalliset tilat ovat muutettu tällaisiksi luomu ternimaito tiloiksi. No voihan helvetti. Onko se kallista sitten se ternimaito? Vai mikä ternimaito se nyt olikaan? 100 € litraa. Tarkoittaako sitä, että sitä juodaan vaan torneissa vai mitä? Mitä se tarkoittaa? En minä ota sellaista juoda. Mä halusin vaan ihan tavallista maitoa. Siellä on hyviä terveysvaikutuksia. Aha, okei. No. Siis mä en tiedä, oletteko te tiedä tämmöisiä sivistyksen perusteita? Onko ihan tuolla Helsingistä kotoisin? Helsingistä on tullut tänne näin lomailemaan. Ajattelin, kun täällä on vähän maaseudun henkeä täällä Koikkalan myllyllä. Ja, alkaako olla vähän kuumottaa se Helsingin meno? No kyllähän siellä on kaikenlaista hulinaa ja vilskettä, että täällä on vähän rauhallisempaa. Peltoja ja metsiä ja kaikenlaista sellaista. Minähän tulin tuolta Pariisista tänne Aha, koska Pariisista tästähän on tullut tällainen luomutuotannon keskus. Okei. Tämä on hyvin trendikäs paikka nykyään. Sitä luomujutuista niin paljon tiedä. Ihan tavalliset asiat kilpaa meikäläisessä. Kukas tuolta tulee? Mikäs paikka tämä on? Tämä on Koikkalan mylly. No, mitä täällä tapahtuu? Onko täällä jotain? Täällä on hirveä yleisökohina. Mitäs täällä on tarkoitus tapahtuu? Täällä ei kohise yleensä, vaan täällä kohise koski. Oho. Onko siellä näköinen koski siinä? Se virtaa ja menee ohi. Täällä on kaikenlaisia ihmisiä. Aika virtaa. Omituisia olentoja täällä yleisöllä. Miksi te oikein täällä teette? Te olette vähän tuolla ulkomaalaisen näköinen. Meillä ei kyllä sellaisia täällä suvaita. Minä ajattelin, että täällä alkaa se meditointikurssi. Eikö täällä alkaa meditointikurssi tänne? Ei. Kyllä luin tuosta paikallislehdestä, että täällä on 5 aikaa. Onko väärässä paikassa sitten? Tarkoitatte sitä meditaatiota. Joo. Kyllä. Termimaito-meditaatio. No just se. Varasin kurssimaksukin maksoi jo. Kai se järjestetään täällä. 20 € kurssimaksu. Kyllä. Eikö se täällä kuitenkin ole? Joo, se on tuolla kulmatahdetta. Siinä on. No lähdetään meditoimaan sitten. Toivottavasti täällä on levitaatiota aikaa. No niin.